Kokonaisuutena sanoisin tänä päivänä, niin jos vertaa johonkin 5 vuotta takaperin, niin tää on siistiys nyt tää nuorison kaljan juonti. Te jaksatte painata vielä? Joo, tänne vaikka 6 aamulla, vaikka tuolla 6 aamulla huutaa mulle, niin sillä vähän pysyy. Oletteko ensimmäistä kertaa Suomessa? Jaa, eilen tuli. Ei tultu ikinä enää. Miksei? Kauhe paikka. Minulla sinun tuo päiväkoti ainakin. Mekin voidaan näyttää. Onko tullut vähän juttuja? Joo, kun jo saapuu. Mitäs se Tää on aika väkivaltainen se. Mun nenä on tuossa. Mulla oli pakko niinku tehdä näin. Mitä sä teit? No mä löin sitä kertoa, mulla oli pakko sen tehdä. Millä sä pääsit? Nyrkillä. Eikö se kertonut, että sä potkit mua? Mä en potkinut sen nyrkillä. Mun oli pakko nousta siitä, että sä potkit mua hengiltä. Tuli Hälytys tuli noin kello 2.30 ja poliisipartio oli noin minuutin päästä paikalla. Missä varkaat ovat? No varkaat on varmasti jo lähtenyt, että sen verran aikaa kun talon asukas kuuli nuo hälytysäänet ja soitti poliisille. Ei niitä nähty, mutta tähän on tippunut tavaraa matkan varrelle. Katsottiin, niin oli pevarilasi rikki ja toisella pensimaalla kädessä. Can you say the age of the guys or? I think they were between 17 and 18. 18. Mm-hmm. Two And guys. 3 of them and a girl. 3 guys. Yeah, within 16 and 18, within that range of them. Kai sä vettä oska linjalta. No ei sitten vartemaanosta. Kai mä saan sopata jos... Niin, on se. Tosi. On sattanut. Mä en ihan kautta. Mitä toi on, mitä sulla oli tuollaista? Se on mun tuo, mitä mä oon ostanut. Mitä se on? No se oli mun kädessä. Mitä se on? Sitä sä vähän joutuu. Kuka nyt tässä on valittanut jotain? Istu. Totta kai ihan kuulisit, että tää on vaan, että me selvitetään hommaa, ei teille nyt mitään järkyttäviä tässä tapahdu, vaan täytyy sitten kumminkin miettiä, että mitä jatkoa. Paljon maksaa? Pulla. Suolako? Niin. Ei sulla maksa mitään. Sanokaa nyt mitä pahaa siinä on. Ymmärrän nyt, että sä alaikäiselle lapsille tarjoat 96 volttista viinaa. Ei kun mä en tarjoa, uskokaa nyt jo. Juhlebaarin edustalle ambulanssi. Kysy AHK:sta, onko tilattu. Tässä on pahasti saanut nenässä kaveri. Onneksi ambulanssiin kannettu pahoinpitelyn uhri selvisi tuosta pahalta näyttäneestä tilanteesta suhteellisen lievin vammoin. Seurauksena oli aivotärähdys.